Hei, onko kukaan muuten nähnyt Hurskasta? Viimeksi kun näin, niin se oli sekaisikko seinäkello. Joo. Onko nähnyt? Tuolla hän kykkii salaperäisesti. Mikä se sinua pidätteli? Pahoittelut. Oli miljoona toinen toistaan typerämpää asiaa hoidettavana tossa. Katoppani koko mun polvi naksuu. Naksaatappa sinä se mikronlukku kiinni. No, etkaa sinä tupperissa lämmitä. No tupperissa. Kui? Sehän on muovia. No saa kai muovia laittaa mikroon. Niin. Mitä haittaa syytä on? No, ettei tule mikromuovia. Mutta katsos mikä minä bongasin, kun varastossa hommasin. Paperilappu. Niin, mutta mikä tahansa paperilappu, vaan vihjelappu. Vihje mihin? No, tuohon ei kyllä osaa vastata. Näytti vaan sen verran tärkeältä, että piti pelastaa se pölypupujen ankarasta otteesta. Mitä siinä lukee? No, missä loppuviikon opetus puuttuu ja esitelmän puolelle muuttuu. Tässä ilmiselvästi ivaillaan jonkun opettajan kustannuksella. No, eläs nyt liiottele. Eihän tässä ole edes mainittu ketään nimeltä. Mautonta toimintaa. Oletettavasti opiskelija nauraa opettajan kustannuksella. No, tottapa tuu. Hei! Ahkera opiskelija. Juoksun luokka. Äläpä höpötä. Kyllä se silloin meitä ahkerasti opetti, kun minä olin nuori. No, mennään tarkistamaan. Eihän meillä muutakaan ole. Jeps. Toimiva kone. No, olipas tuo kyllä hauska juttu. No olihan se. No pääsittekö tekin takaisin hommiin? Hehe. Toimiva. Missä Tomi? Tekee laadukasta kotimaista televisioviihdettä. Ovi on kyllä kiinni, jospa opiskelijat ovat ahkerasti luokan sisällä tekemässä tehtäviä. Toinen lappu. No, mitä siinä sitten lukee? Missä hypärin viettoa harrastaa ja syyhyisille sohville torkahtaa. Vaan syyhyisille sohville torkahtaa. No, käydään kysymässä OPK-huoneesta, jos siellä olisi joku vietämässä vaikka hyppytuntia. Ehkä he osasivat kertoa meille, mikä paikka on kyseessä. Jeps. Jalat pois pöydältä senkin ihmissikaa. Hei, ahkera opiskelija. Osasitko auttaa meitä tämän lappusen kanssa? No, tietäisitkö mistä löytäisimme tällaisen lappusen? Voita missä ylikasti olla saa ja muiden jalkoja jomottaa. Tästähän oli opettajien viime viikkopalaverissa. Tai ainakin siinä viikkopalaverissa, missä oli muitakin kuin minä paikalla. Elikkä siis Kirjasto? sinne siis. Jeps. Jos oisit paperilappu, missä olisit? No,
Nyt kyllä esitit mielenkiintoisen dilemman. Jos minä, Aleksi Hurskainen, olisin paperilappu, niin missäköhän minä sitten olisin? Niin. No, Oisit varmaan joku japanilaisen tytön taiteltavana. Vaikka kaulakorkeana kuin joutsenella tai siivet levyjällä kuin lentokoneella. no, onhan ne lennokit ihan kivoja. Niin. No mutta täällä kirjastossa. Kirjastossa, no, siinä tapauksessa olisi varmaan ollut täällä jo kauan aikaa ja joutunut nykypäivän uudistusten uhriksi. Tätä kirjastoahan muutetaan aina viikon välein. No tämä nykyaika on huonoa aikaa. Niin, että sohvia siirretty, pistorasiat peitetty. Pistorasiat peitetty. Niin, heureka, nyt keksin. Onneksi olkoon. Löysit pistorasia. No, ei vaan pistorasian alla. Missä mango tai mansikka tuoksahtaa ja korkki tai klipsukka napsahtaa. No, onpas ollut kekseliäs riimittelijä. Varmasti riittänyt vapaa-aikaa moiseen lisäaktiviteettiin. Tuskeissipäm. Valla, bro. Veli, mä vannon. Tämä on niinku se kerta, kun hienostuneet herrasmiehet ryöväsivät minulta puhelimen ja lompakon. Missä mango tai mansikka tuoksahtaa ja korkki tai klipsukka napsahtaa. Varmasti jokin salajuoni tämä. Haaskata opettajien aikaa tällä lailla. Missä mukaan klipsahtaa korkki. Viihtele. No, kyllähän se nyt tietää, mutta entäpäs tässä ympäristössä? Opainhuoneessa. No, itse kyllä veikkasin juoma-automaattia. No ei se sylkäs ulos mut 10 senttisen, kun yritin työntää sisään. No ei tältä mangoa löydy. No, eikä mansikkaa. Kylläpäs tyttöjä yski. Tietäähän tytöt, että nikotiinituotteet on ankarasti kielletty. No hei, tää on hajuvettä. No, sepä se ankarasti kiellettyä vasta onkin. Mitä? Jaa. Lappu. Sitten Pikkukalle mummi sanoi, että laulalepa hiljaa mummin korvaan. Mitä peruskele? Mitäs tässä? Ritari S. Mikä paska Järvinen, mitä te tänne? No, mitäpä? Ja pitääkö pojilta suut pestä saippualla? Niin. No ei tarvitse, ajattelin vaan. Harvinaista. No, riitä poikia voita väliin. Tehän käyttäydytte niinku rääväsuiset pikkulapset. Ootteko te tätä kuullut? Niin. Mies meni kauppaan! Lapio! Lapio. Salaluukku. Salaluukku. Oi jo. No, kyllä vähän häijy tunnemaan. Häijempi kuin hulluilla päivillä. No, elä sinä siitä minua muistuttele. Jaa, oiskohan täällä
toimiva antenniverkkoon lyötävä digiboksi. No niin, ja opettajat ovat hienosti muistaneet sitten viikkopalaveriin. Ajatteliko mennä? No, eihän sinne nyt enää kerkeä. Jeps. No, onko täällä sitä digiboksia? Tuus katsomaan, täällä se on. Mutta onko siellä digiboksi? Ei vaan täällä taitaa olla se mitä meidän piti löytää. Kuva Jokivirrasta. Katos. No olipas nyt melko upaisa juttu, sillä minä kun ehdin jo luulla, että kaiken takana oli itse Jokivirran Tomi. No hyvä, että ei sentään ollutkaan niin. Tuossa vieressä. Se olikin Jokivirran Tomi. Vimpattiin. Niin. Tästä pitää kertoa. Kello on kohta 4. Opiskelijoilla tulee kyllä aikamoinen kiire, jos aikoo tätä selvitellä. Lakisääteinen työpäivähän loppuu kohta. No, mutta tuohon on Niko vähän niinku se kerta, kun biologian opettaja Tomi Jokivirta opetti banaanibiologiaa ykköstunnilla. Varokahan opiskelijat, älkää liukastuko. Täällähän on banaanikeli. Mitä helvettiä? Kuka tän on käsikirjoittanut? Missä se ohjaaja on? Mä haluan jonkun vastuuseen tästä. Kuka tän on... Jaa.